Ensimmäiset luistimet ovat äidin solmimat. Seuraavat solmitaan itse. Pitää olla koulun paras, kaupungin paras, sarjan paras, lopulta maailman paras. Mutta aina on oltava kaukalon paras. Teemu, Saku, Mikke, Patrik. Kaikki eivät sitä seuraa, mutta kaikilla on siitä mielipide. Lätkä, jääkiekko, kiekko. Tässä sarjassa seurataan viikoittain 4 nuorta pelaajaa. 4 eri seurasta, 4 eri lähtökohdasta. Tämä on Red Bull läpimurto. Antoni Honka, JYP, Jyväskylä. Veijerimäinen Honka rytmittää oman viisikkonsa peliä kapellimestarin tavoin. Jos orkesteri ei saavu juuri sinä päivänä paikalle, tämä kaveri soittaa kaikki instrumentit tarvittaessa itse. Hän kuljettaa, syöttää ja ampuu kiekkoa virtuoosin tavoin. Kyllä se oli aika huikea sitä ekasta treenistä lähtien, kun semmonen ihan pikkupojan näköinen äkkäri tuli siihen reineen, joku rupesi dominoimaan, niin oli kyllä heti semmonen fiilis, mikä jätkä tää on. Ja kyllähän jossain vaiheessa totta kai huomasi, että se on nimenomaan vielä nuori poika ja kokematon ja näin poispäin, mutta se rohkeus ja tavallaan se taidon taso, niin kyllähän se näki heti, että se on ihan poikkeuksellinen, niin kuin mitä mä itse ainakin täällä Suomessa on nähnyt. Tykkää paljon hyökätä puolustajana, mukaan hyökkäyksiin lähtee ja sitten tietysti siinä pitää vähän puolustaakin samassa kuin on puolustaja, mutta siinä vähän on tekemistä vielä, mutta just semmonen, että tykkää hyökätä paljon ja touhuta kiekon kanssa. Semmonen pelaaja. No kyllä, semmonen kiekollinen rooli, että pystyy pelaamaan kiekolla ja avaamaan peliä ja auttamaan sitä kautta niin joukkuetta, että päästään hyökkäämään. Ja sitten tietysti niin ylivoimalla, että siellä pystyy tekemään tulosta ja auttamaan myös sitä kautta joukkuetta. Se on kuitenkin se, mitä aina itse tykännyt tehdä ja tykkää tehdä vieläkin. Että se on hieno. Mikä haku sinne ja mitä tapahtuu? Herra Jumala sen... Rasmus Kupari, Oulun Kärpät. Pehmeäkätinen taiteilija Kotkasta, joka tuli jo junioriässä Ouluun kehittymään ja tekemään unelmistaan totta. Unelma, joka elää Isonlahden toisella puolella, enkä nyt puhu Suomenlahdesta. Tässä on Kupari, josta hiomalla saadaan kultaa. Rasmus Kupari on aika positiivinen kaveri, erittäin semmoinen kehittymishalunen, iloinen ja aika puhelias kaveri kopissa ja kyllä niin kuin kopin ulkopuolellakin. Sillä on erittäin pehmeä luistelu, hyvät kädet, pehmeät kädet. Kikkavarastoa löytyy aika laidasta laitaan, että erittäin liikkuva kaveri. Kyllä mä oon sellainen niinku kiekollinen pelaaja enemmän, että siellä kiekollisessa pelissä mun vahvuudet ja tykkään paljon kiekon kanssa pelata ja sellainen taito ja niinku luisteluvoima on isoja mun vahvuuksia. Näen kentää aika hyvin ja siinä oikeastaan isoimmat, että vielä on vähän kehitettävää puolustuspelissä, sentterillä on kumminkin iso rooli siellä, mutta just siinä kiekollisessa pelissä ja hyökkäyspelissä on mun isommat vahvuudet. Tämän ottelun avausmaali. Juuri äsken hehkutettu 18-vuotias Rasmus Kupari laittaa kyllä sellaisen namun.
Mikko Kokkonen, Mikkelin Jukurit. Kokkosen ainoa heikkous on, että hänellä ei ole heikkouksia. Nöyrä ja rauhallinen työntekijä, joka haluaa oppia kiekko APC:n kannesta kanteen. Tämä mallioppilas tullaan varaamaan korkealla ensikesän draftissa. Erittäin pelitaitava poika, että nyt on ruvennut näkymään sitten jo ihan noissa liigaharjoituspeleissäkin, että pystyy tuomaan kiekollista peliä jo siihen mukaan, että viime vuosi aikuisten pelissä teki kyllä hyvää ja Mikko meni paljon eteenpäin ja nyt on ollut iloa silmälle seurata, miten nuori poika pärjää jo liigapiireissä. Kaukalossa mä oon monipuolinen ja semmonen, että pystyn niinku hyökkäämään sen tarvittaessa. Uskon, että pystyn ratkoa pelejä ja sitä kautta auttaa joukkuetta. Ja sitten omissa taas pystyn niinku jämäkkään puolustamiseen ja irrottaa miestä kiekosta. Sitä kautta tukea joukkuetta. No viimeisen 2 vuoden aikana on niinku semmoista viisautta ja ehkä semmonen niinku järkevän pelin pelaaminen, että ei ole enää semmoista höntyylyä ja pelkäämistä, että uskaltaa niinku pelata niillä omilla vahvuuksilla ja tietää, että miten siellä miesten kanssa pitää pelata. Että kyllä nyt kun miettii, niin se oli aika raakile vielä 2 vuotta sitten. Että on niinku 2 vuotta ollut hyviä oppeja täynnä. Että siitä ehkä nyt on niinku valmis tähän kauteen. Täällä keltasiniset liput liehuvat, 17-vuotias Mikko Kokkonen ampuu viivalta ja nyt katsotaan vielä. Kaapo Kakko Turgusesta. Tämä TPS:n kasvatti tekee kiekollista pelaamisesta taidetta. On helpompaa nostaa betoniporsa suurille käsille kuin ottaa kiekko pois Kaapolta. Tämä nuori mies pyörähtää kulmassa takauksen alta keijumaisen pehmeästi ja hyökkää maalia kohti pedon vaistoilla. Poikkeuksellinen pelimies, et en ole itse pelannut Granlundia ja Lainet ja Rantasta vastaan ja mun mielestä Kaapo on vähintään samalla tasolla, jopa ehkä edelläkin, että täytyy muistaa tuosta ekat pelit miesten kanssa, niin on mennyt eteenpäin. Et siinä se on taitava, aika hyvän kokoinen ja liikkuu se tosi hyvin niin isoksi pelaajaksi. Jäällä mä oon semmonen voiton tahtoinen, ehkä kiteyttää kaiken, että siihen kuuluu kaikki. Haluaa voittaa kaikki 1-1 tilanteet ja ratkaisumaalin totta kai haluaa kaikki tehdä aina. Puolustuspelissä on eniten kehitettävää ja toinen on luistelu, mikä on oikeastaan aina mulla vähän ollut. Siinä pystyy tekemään kans vielä hommia. 17-vuotias superlupaus iskee. Pekka! Hei! Kärki märkänä täällä, jumala! Mä nyt tekee vaan haistin sellainen niinku kyllä varmaan. Aitu kyllä, joo. Come on, you pidäjät! Meidän mumiin, meidän tikaa! Come on, äijä! Just noin! Fucking do, honey! Anna tulla vittu, just noin! Ei tunnu missään, saatana! Come on, äijät! Niin? Red Bull läpimurtokypärät jaettiin viime perjantaina jokaisen joukkueen parhaalle U20-pistemiehelle. Kuten tällä sarjalla, niin myös kypärällä halutaan antaa tunnustusta liigan läpimurtopelaajille. Muutaman vuoden päästä samat pelaajat saattavat nimittäin olla kantavissa rooleissa seuroissaan ja maajoukkueissa. Jyskälässä nämä kypärät istutettiin tämän sarjan 2 sankarille, Hongalle ja Kakolle. Näitä tulevaisuuden tähtiä luistelee kuitenkin jokaisessa seurassa, ja kypärät tekevät heidän seuraamisestaan erittäin helppoa.